Tänään on 16. huhtikuuta 2018 ja tänään on Trumpin ja Putinin tapaaminen, mutta ei pääse yhtään lähemmäksi nyt. Tämä on ihan autiota nyt, eikä lähemmäksi taida päästä ollenkaan. Kauheeta. Tyhjää on. Voi. Melkein turhaa tultiin tänne, kun ei lähemmäksi pääse moikkaamaan. Voi. Kello on nyt jotain, koska 10, yli 10 jotain, että jotain sinne päin, että tällaista on. Ei pääse lähemmäksi. Harmi. Poliisit on siinä pällistelemässä. Ei pääse edes lipahtamaan. Kauheita. Joo. Tällaista on. Joo. Tällaista on. Täytyy kai lähteä kotiin päin vähitellä, kun ei tän kummallisempaa ole. Voi. No. Heippa sitten taas. Tällä kertaa heippa.